Vuonna 1634 tehty lääninuudistus määräsi, että jokaisessa läänissä oli oltava oma pyöveli. Tavallinen kansa ei tätä tuonen ammattilaista arvostanut, ja työnkuvakin oli varsin synkkä. Ei siis ihme, että ammattia harjoitti alkuaikoina varsin erikoinenkin aines. 1600-luvun tilastojen mukaan useampi pyöveli ylitti lain rajat syyllistymällä muun muassa omaisuusrikoksiin, pahoinpitelyihin, huoruuteen ja niskurointiin esivaltaa vastaan. Näitä laittomuuksia harjoitettiin eniten Turun kaupungin pyövelien keskuudessa. Vuosisadan jälkipuoliskolla virassa toimi 10 miestä, joista yksi hoiti pestinsä kunnialla, loput erotettiin ja useampi kärsi kuolemanrangaistuksen. Esimerkiksi virassa toimineet Lauri Erkinpoika ja Mikko Heikinpoika päätyivät molemmat hirteen. Ensimmäinen tuomittuna varkaudesta ja jälkimmäinen taas kaksipuolisesta huoruudesta, rauhanrikkomuksesta, metsärosvoilusta ja useammasta varkaudesta. Rötöstelivät pyövelit myös muissakin lääneissä. Kuolemantuomioita jaettiin vaimonmurhista, eläimiin liian läheisesti tutustumisesta ja porvarien vaimojen raskaaksi saattamisesta. Tässä T-Talk Suomen jaksossa perehdymme erääseen pahamaineiseen ja äkkipikaiseen Turun pyöveliin, joka toimitti virkaansa useimmiten viinapirun vaikutuksen alaisena. Tervetuloa mukaan! Mikäli olet muuten Suomen historian ystävä ja olet kanavallamme nyt ensimmäistä kertaa, tai et ole vielä jostain muusta syystä kanavaamme tilannut, niin harkitse nyt sen tilausta. Laita myös videolle peukkua tykkäyksen merkiksi, mikäli pidät aiheesta tai tavastamme käsitellä sitä. Jätä myös ajatuksia videon alla olevaan kommenttikenttään, jossa ne aina herättävät mielenkiintoista keskustelua. Mutta nyt 1600-luvun loppupuolelle ja erään erikoisen pyövelin tarinaan. Elettiin kesää 1696, kun muuan Yrjö Keikäli pestautui pyövelin virkaa hoitamaan Turussa. Keikelin oman kertoman mukaan hän oli asunut pitkiä aikoja Saksanmaalla ja matkustanut pitkin Eurooppaa Tukholman ja Pariisin välillä. Hän väitti olevansa perintöpyöveli jo 3. polvessa ja teloitteneensa pitkälle 200 ihmistä. Kokemusta ammatin harjoittamisesta siis piisasi. Turkulaiselle kävi kuitenkin äkkiä ilmi, että Keikeli oli erikoinen persoona ja kaikkea muuta kuin nuhteeton ja nöyrä oikeudenpalvelija. Uusi pyöveli oli itsepäinen, äkkipikainen, helposti suuttuva ja käytti kieltä, joka ei sopinut herkille korville. Jatkuva juopottelu johti ongelmiin niin kaupunkilaisten kuin esivallan, pormestarin ja raadinkin kanssa. Vaikka aresti- ja raipparangaistuksia seurasi, mies ei nöyrtynyt eikä ottanut opiksi. Tämä pyöveli tultiin muistamaan Turussa vielä pitkään. Ensimmäistä tehtävää Keikeli lähti suorittamaan Ahvenanmaalle heti lokakuussa 1696. Siellä häntä odotti 2 mestattavaksi tuomittua rikollista. Kruunun venemies oli saanut tuomion hevoseen kajoamisesta ja Valborg Olofin tytär lapsen murhasta. Mestauspäivänä Keikeli oli saanut ohjeet pysyä piilossa siihen asti, kunnes papit olivat saaneet valmisteltua tuomitun naisen. Tarkoitus oli olla aiheuttamatta turhaa paniikkia tuomitussa. Tämähän ei pyövelille sopinut, vaan hän kuljeskeli edestakaisin kirves esillä. Keikeli lähestyi tuomittua ja repäisi nutun pois naisen päästä, heittäen sen ennen aikojaan sytyttämäänsä rovioon. Tämä kaikki aiheuttikin pelkoa ja paniikkia tuomitussa. Keikeli lisäsi tehoa tönimällä tuomittua, joka oli jo asetettu pölkylle odottamaan päänsä irroitusta. Kun pyöveli oli sitten saanut kaulan katkaistua ja henki oli painut tuomitusta, oli luvassa jotain vieläkin kauheampaa. Heitettyään kirveensä loitommas, Yrjö Keikeli laski katkaistusta kaulasta virtaavaa verta maljaan, jonka hän sitten joi järkyttyneen yleisön silmien edessä. Tästä seuranneilla käräjillä
Pyöveli kiisti olleensa ainakaan liian humalassa virkatehtävien suorittamiseen. Tönimistä hän selitti sillä, että nainen oli ollut huonossa asennossa ja että hänen oli ollut pakko korjata tuomittua, jotta mestaus onnistuisi. Kirveen hän oli heittänyt pois harmituksesta, joka oli tullut siitä, ettei kaula ollut katkennut kerralla, vaan pää oli jäänyt roikkumaan nahkariekaleen varaan. Verta oli tullut taas nautittua lämpimän ja tuoreen veden terveysvaikutusten vuoksi. Keikeli osasi vielä kertoa, että naispuolisin veri oli sitä kaikkein parasta. Resepti oli tullut ilmeisesti opittua appiukolta Viipurissa. Mikään näistä selityksistä ei tietenkään toiminut, ja käräjät katsoivat Pyövelin käsitelleen tuomittua häpeällisellä ja julmalla tavalla. Sakkoja seurasi 40 hopeamarkkaa, jonka lisäksi terveysjuoman nauttimisesta seurasi 11 vuorokautta vankeutta. Rangaistuksen kärsittyään Keikeli palasi takaisin hommiin. Sotilaskarkurin hirttäjäisissä jouluna 1702 hän loukkasi yleisössä ollutta porvaria, josta seurasi jälleen oikeusjuttu. Sakkotuomion saatuaan Keikeli soitti suutaan vielä oikeudessa, josta seurasi puhdistusvalan vannominen. Siinä hän joutui vannomaan, ettei ollut avannut suutaan pilkatakseen, vaan vain puhdasta tyhmyyttään. Kesällä 1709 virkatehtävät veivät Pyövelin takaisin Ahvenanmaalle, jossa toiminta oli, jos mahdollista, ensimmäistäkin vierailua pahempaa. Lapsenmurhaaja Priitta Kräkin mestaus sujui kyllä ilman sen isoimpia välikohtauksia, mutta kun tuomitun ruumista oli poltettu Keikelin mielestä tarpeeksi kauan roviolla, kaiveli hän tuhkan sijasta paistuneen sydämen. Tämän hän halkaisi ja leikkasi siitä pari palasta. Yleisön edessä Keikeli laittoi nämä palat suuhunsa ja tarjosi jälleen järkytyksestä kankeana olevalle väkijoukolle mahdollisuutta maistaa. Kuten ehkä arvaattekin, niin taas vietiin miestä käräjille. Tälläkin kertaa Pyövelillä oli selitys valmiina. Keikeli kertoi vain halunneensa hoitaa velvollisuutensa ja varmistaa, että tuomitun ruumis oli palannut kunnolla. Se koski tietysti myös sydäntä, joka tästä syystä halkaistiin. Pyöveli selitti kärsineensä myös rintakivuista, jonka johdosta hän oli syönyt muutaman palasen sydäntä. Suomen Pyövelit-kirjassa Moilanen kuvaa käräjillä tapahtunutta keskustelua seuraavasti. Sama parantaa samaa, eli rintatauti hoituu kuntoon sydäntä syömällä. Tämän keinon hän sanoi oppineensa perintöpyöveleiden toimineilta esi-isiltään ja väitti tehneensä tätä jo monta kertaa aiemmin. Eikö Pyöveli tunne inhoa ihmisen ruumista syödessään, halusi oikeus tietää. Ei kai siinä sen kummempaa, vastasi Pyöveli. Olenhan sentään mestarismies. Paloviinaa kun ryppää päälle, niin kyllä sen saa alas huudeltua. 40 hopeamarkan sakkotuomio tuli yltiöpäisyydestä ja ilkityöstä. Kesä 1709 näytti olleen kiireinen, ja heti Ahvenanmaalta palattuaan Keikelin piti matkustaa Raisioon, jossa hänen piti hoitaa päiviltä piikansa myrkyttänyt majoitus- ja muonitusaliupseeri Otto Fedder. Tavalliseen tapaansa ennen viranhoidollisia tehtäviä nautti Keikeli viinaksia. Raisiossakaan hän ei seisonut piilossa loitommalla odottamassa kruununvuodin tuomion lukua, vaan livahti yleisön joukkoon. Kruununvuoti Nyholmin lukiessa tuomiota Pyöveli melusi ja häiriköi väkijoukon keskellä. Toistuvista kehotuksista huolimatta Keikeli ei pysynyt vaiti, vaan jatkoi remuamistaan pappien lukiessa rukouksia ja psalmeja. Hän myös huuteli papeille, että näiden tulisi kiirehtiä toimiaan. Psalmin Pyöveli aloitti kovaäänisesti ja väärään aikaan. Tämä aiheuttikin ilmeisesti ihmetystä tuomitussa, ja papit selittivät hänelle, että joku humalainen siellä vain elämöi. Kun tuli tuomion täytäntöönpanon vuoro, niin känninen Pyöveli hääri kirveensä kanssa, eikä mestauksesta meinannut tulla mitään. 4. kerta toden sanoi, ja kaula lopulta saatiin katki. Tämän jälkeen humalassa ollut Keikeli koetti nostaa ruumista teilipyörän päälle,
siinä onnistumatta. Toisaalta hänen kyllä onnistui kaatuilla ja kompastella yleisön edessä. Kun kruununvouti koetti hoputtaa keikeliä, tämä ärähti: "Tulkoot kruununvouti ja nimismies minua auttamaan ja pormestari myös." Tapaus päätyi luonnollisesti Raision ja Maarian syyskäräjille 1709. Käräjäpöytäkirjoissa mainitaan, että keikelin meluaminen väkijoukossa tuotti mielipahaa ja suuttumusta kaikissa oikeamielisissä ihmisissä. Pyöveli syytti tällä kertaa pään heikkoutta, joka seurasi aina kun hän humaltui. Siksi hän ei muistanut tapauksesta yhtään mitään. Tuomio annettiin juopumuksesta, pappien häiritsemisestä, ylempien virkamiesten kunnian häpäisemisestä sekä hutiloinnista. Sakot olivat tällä kertaa isot, eikä keikeli kyennyt niistä selviämään. Pyöveli sovittikin tekonsa kujanjuoksurangaistuksella, jossa hän juoksi 2 raipoilla häntä lyövän miesrivin välissä. Tämän päälle tuli vielä vesileipävankeutta. Yrjö Keikeli noudatti vanhaa kestitysperinnettä, jossa pyöveli peri veroa torimyyntiin tuotavista maalaistavaroista. Paha vaan, että tämä etuoikeus oli julistettu kielletyksi. Siitä huolimatta Keikeli otti haluamansa joko hyvällä tai sitten oman käden oikeudella. Yrjö Keikeli väitti, että hänellä oli rahan ja tavarankeruuseen oikeuttava maaherran lupakirja. Kukaan kuulijoista ei varmaankaan ylläty, kun kerron, että tämä osoittautui valheeksi. Juhannusviikolla 1711 Keikeli solvasi kaupungilla liikkuneita upseereita. Ilmeisesti hänen mieleen oli tulvinut muistot männävuosien raipparangaistuksista, tietysti humalatilan vallitessa. Tästä, kuten aiemmasta kestitysperinnetapauksestakin, Keikeli päätyi vastaamaan Kämnerioikeudesta. Kämnerioikeus oli muuten tuomioistuin, joka toimi kaupungeissa raastuvan oikeuden alaisuudessa. Tällä kertaa Keikelillä oli toinen ääni kellossa, ja hän selitti juoneensa tapauksen aamuna runsaasti olutta ja että hän halusi pyytää anteeksi upseereilta. Kaupunginviskaali piti Pyövelille kovan saarnan viinan käytöstä. Tähän Pyöveli vastasi epäkunnioittavasti: "Luulenpa, että hoidan tärkeämpää työtä kuin kaupunginviskaali. Hommat ovat monesti sellaisia, että rohkaisuryyppyä tarvitaan." Tämän seurauksena viskaali vaati sakkoa, kun Pyöveli ei kyennyt hillitsemään itseään edes oikeudenkäynnissä. Upseerin kunnianloukkaamista Keikeli kuitenkin katui. Hän selitti olevansa myös väsynyt työhönsä ja että haluan mieluummin kuolla kuin jatkaa tällaista elämää. En toki ole koskaan varastanut enkä tehnyt huoruuden syntiä, joista voisin tulla mestatuksi tai hirtetyksi. Mutta niin monen ihmisparan kaulan olen katkaissut. Oikeus huomautti, ettei jälkimmäisestä asiasta kannata kantaa huolta, sillä mestauksiin hänellä oli esivallan lupa ja määräyskin, mutta upseerin herjauksesta seurasi kyllä 30 raippaparin rangaistus. Upseerien, pormestarin ja raadin jäsenten lisäksi Pyöveli Keikeli aiheutti yleistä pahennusta ja loukkasi myös useamman kaupunkilaisen kunniaa. Hän häiritsi ihmisten kotirauhaa, soitti suutansa ja kävi jopa käsiksi. Pahoinpitelyltä ei säästynyt aina naisväkikään. Näistä seurasi taas oikeudenkäyntiä, sakkoja, raippa sekä häpeärangaistuksia. 1720-luvulle tultaessa Keikeli oli ilmeisesti ehtinyt yli 70 vuoden ikään ja asusteli Aurajoen itäpuolella sijaitsevassa Kaarinan sotalaisten kylässä. Saman katon alla asui myös hänen naimaton morsiammensa Agneta Heikintytär, jonka kanssa hänellä oli ainakin yksi lapsi. Heinäkuussa 1724 Pyöveli sitten kuoli. Jälkeen häneltä jäi omaisuus, jonka arvoksi kirjattiin 613 kuparitaalaria. Niin, ja tietysti ammattiin vaaditut miekka- ja mestauskirves.
Öykkärimäisen Yrjö Keikelin ura Turun pyövelinä oli kestänyt kaikkiaan lähes 30 vuotta. Miten häntä ei ollut erotettu? Moilanen pohtii tätä kirjassaan ja tarjoaa selitykseksi, ettei Keikeli ollut tehnyt kuitenkaan isoja rikoksia ja sai kuitenkin aina virkatehtävänsä hoidettua. Suunsoittaminen ja öykkärimäinen käytös eivät riittäneet lopulta miehen erottamiseen virasta, eivätkä liioin näistä seuranneet lukuiset tuomiot. Mitä sinä tuumit pyöveli Keikelin tarinasta? Onko Suomen pyöveleiden historia sinulle tuttu? Jätä ajatuksesi ja tietosi videon alla olevaan kommenttikenttään, jossa ne herättävät aina erikoista ja mielenkiintoista keskustelua. Tämä on ollut Teitalk Suomi. Kiitoksia sinulle, että olit mukana tämän hurmeisen jakson parissa. Ja nyt, jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin harkitse sen tilausta ja paina ainakin peukkua videolle tykkäyksen merkiksi. Näistä kaikista on meille iso apu. Kiitos ja nähdään ensi jakson parissa.